ei oo mitään hyötyä. Sitten ne vittu peittää kartan silleen, että vittu sen näe mitään, kun sit niin ottaa väärän kamaa vähän. Niin sitten on siis perkele. Joo, rekordilla lähti käyntiin. Alright. Elikkä taas uusinta yritys. No niin, tai no. Ei me varmaan noita failure-videoita loudata. No ei me failure-videoita loudata. Lopa valko. Fear. Fear. Tos noin. Heti flame wallen tohon noin. Shieldia 4 tulta ja sit tota vasemmasta kirjakirkkauksesta tärkeästä. Shit. Oli. Tuo meikä juoksi tää keskellä. Tuolla joku. Kriis. No niin, hieno. Hei, tuolla yksi tota Archer. Juu, hoidaks pois. Meikä valmistetat keskellä, että... Nää! Sanoin, sinne meni se staffi. Houkuttele tänne keskellä niitä. Noin, liekki tulee. Ei! Ne kuoli. Ressaa kunni. VH-väli. Ei! Ressa sun uudestaan. Heti kunhan mä lakkaan tappamasta itseäni. Nyt tulee jo 2 meikän raatoi. Race dead. Nice. Tuolla on yks tota alhaalla. Army of undead. Oi vittu. Saatana. Ei tuolla on kirja se keskellä. Ja saa jäämiä. Haste. Hieno. Teleportiskepo. Tornado! Sulla ei pakko nyt avautua just silloin. Eikä heitä kriisiä vähän joka puolella taas. Nee.
läkkä. Mm. Mä taisin ampua just äsken yhden kirjan taas tonne alas. Ei! Sori. Ei ollut tarkoitus. Oh. Dude. Sori. Kato mitä teit. Joo, mä tiedän. Sori, sori. Sinne meni aseet. Tai sit huomioon, että se oli vahinko mun kohdalta. Joo, sori. Vahingoista ei saisi koskaa. Joo, tiedän. Mä tiedän. Aha. Jätkä vetää oikein kunnolla kriisissä. Mm. Älä heitä tulta sit ollenkaan. Suosittelen tulemaan tänne kulmaan. Joo, hetki pieni. Oi vittu, älä tuu tänne kulmaan. Mä olen tää kulmas. Tuu pois sieltä. Okei. Okay. Huono ajatus meikä. Mä poltin itse just äsken. Ei helvetti oikeesti. Pitikö ressata? Mm. Mä vaan itteni omaa kivelläni. Ressa. Joo. Äkki. Mitä sitä tehtiin käy? Vittu, melkein kuoli. No joo. Hoida kriissiä. Mä... Ei teho on ohi, kun niillä on armorit. Noni, tänne näin. Joo. Näetkö sä? Hei teho! Odota hetki. Pysäätelö! Restaan minut. Äkkii! Ennen kukku. No pentelä! Sori. Voi tarkoitus pistää toi päällä. Hui. Tainu osuu mut. Nyt heitit hyvää paikkaa. Juoksa tänne nyt. Odota hetki. Tulossa. Noni, täällä olla. Liekitä. Annoitte tulla lähemmäs vai?
Ouch! Mä saan makkara. Sosits. Mikä vittu toi on? Mä tiedän, siinä on se kirja. Esipyssy. Mikä vittu toi? Thunderboltti. Sci-fi. Joo. Ota tuo makkara. Osaks? Mitä hittoa ne syö siellä? Mitä mä häkkiin? Ops. Sinne meni mun armeijani. Holy shit. Täällä olla. Ai vittu, pressaa minun nopeasti. VA väli. Joo. Onks meitä Thunderboltti? On. Nyt minä kyllä varmaan uskoa sitä käyttää. Käytä. Hyvä homma. Siellä on sun asees. Niin olis. Oho. Oho. Ei vittu, kuolin! Sikaressi. Ai satana. Ei! Ei, kuolin. Ressa! Ei pentele! Me pois! Ei vittu. Ressaa minut. Miten Thunderboltin tehtiin? Ressaa minut! Ei vittu, kuolin. Ressa. Joo, tehtiin jo. Ouch! Ei vittu. Ei tosta kentästä enää jaksa. Tota ei pääse. Siis noi on niin saatana pahoin noi. Varsinkin tossa kentässä. Ei meillä ole paljon liikkumavaraa. Ei ookka. Oh, end of stream. Joo.